Tervetuloa kanavalle. Oletko kuullut sellaisesta kuin energiakoura-keksinnöstä? Suomalainen maanviljelijä keksinyt semmoisen ja tässä ohessa video, lyhyt video kyseisestä asiasta. Are you listening? Damn. Energiakoura on tyypillisesti kaivinkoneen kauhan tilalle laitettava lisälaite, joka yksinkertaisesti puristamalla giljotiinin terää vasten katkaisee puut poikki. Ja tämmöisellä kouralla pystytään katkaisemaan jopa 30-senttinen puu. Tyypillisimmillään sillä katkaistaan niin kuin roskapuuta, joko tällä nuoresta metsästä, peltojen laidalta, metsäteiden varsilta. Ja nimi energiakoura tulee siitä, että Suomessa tämä roskapuu hyödynnetään sitten hakkeena lämpöenergiaksi. Meidän energiakoura on tehokas, yksinkertainen, kevytrakenteinen ja käyttäjältä käyttäjälle tehty. Eli alun perin minä olen tämän kouran reilu 10 vuotta sitten omaan käyttöön kehittänyt, että saan omat metät putsattua. Ja siitä on nyt tullut liiketoimintaa ja kouraa myydään tällä hetkellä yli 40 maahan ympäri maailmaa.